Oikein hyvää iltaa. Tämä on suunnanmuutosohjelma ja tänään seurassani ovat Annukka ja Tommi Suonpää. Ja voidaan kertoa tässä, että ovat Harjavallan helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Oikein hyvää iltaa. No hyvää iltaa. Te olette semmoinen mielenkiintoinen pariskunta, nimittäin minua kiinnostaa erityisesti tämä teidän löytäminen nyt tässä aluksi. Teidän toisenne löytäminen nimittäin, kun siellä taustalla on sillä, että rukkasiakin on jaeltu ja siitä huolimatta sitten on löydetty yhteen. Eli haluaisin nyt hieman kysellä, että mites tämä oikein nyt näin meni. Tommi rakastui ensi silmäyksellä, mutta sai rukkaset. No näinhän siinä kävi. No mikäs se semmoinen, Annukka, mikäs se semmoinen peli on? Joo, siinä kävi niin, että mä silloin pikkutyttönä rukoilin, kun mä oon aika semmoinen, tykkään semmoista selkeistä linjoista, niin mä sitten sanoin Jumalalle, että voisitko sä tehdä tämän asian sillain selkeäksi mulle, että ensimmäinen mies, joka mua kosii, niin se olisi sitten Jumala se sun valinta. Mä tälläin rukoilin ja nuorena ja jo vuosia. Ja no sitten kävi niin, että Tommi, niin kuin äsken kuulitte, rakastui minuun siinä sitten ja kävi niin, että hän sitten pyysi mua lenkille ja heti ensimmäisellä lenkillä rohkea mies, kun on meni ja kosi mua niin, että mä todella ymmärsin, että toi on kosimista. Kun mä vielä panin Jumalalle merkiksi, että se pitää tapahtua niin, että mä ymmärrän. Ja ei mun sitten auttanut muu kuin antaa rukkaset, koska mä en ollut rakastunut häneen. No se oli tietysti mulle kauhean hämmentävä tilanne, koska mä olin ajatellut, että tää on selkeä peli. Jumalan kanssa on sovittu näin ja näin se sitten menee. Mutta ymmärrän nyt myöhemmin, että siinä tarvittiin jokunen vuosi välissä, jotta sitten kävi niin, että mä ihan todella sydämestäni sopukoita myöden. Mä rakastuin Tommissa siihen, että mun oli helppo jutella, puhua hänelle. Joistakin menneisyyden traumoista johtuen mun ei ollut helppo luottaa ihmisiin, mutta jotenkin Tommiin pystyn luottaa ja kun Tommi oli Raamattuopistolla opiskelemassa pastoriksi ja sitten kun me asuttiin samalla paikkakunnalla silloisessa Vammalassa, nykyisessä Sastamalassa, niin mä sitten odottelin, kun asuin siellä ja Tommi oli Keuruulla, niin odottelin Tommia joskus viikonloppuna ja mietin, että mun pitäisi tätä ja tätä ihan arjen asioita kertoa Tommille. Ja mä ajattelin, että ei hyvä aika, jos Tommi löytää tyttöystävän, niin eihän se ole sopiva, että mä raportoin näitä ihan arjen asioita Tommille. Ja no siitä se sitten lähti. Mä kirjoitin oikein ihanan rakkauskirjeen ja siitä se love story sitten jatkuu. Ja nyt ollaan 25 vuotta sitä eletty. Mutta mä kiinnostan nyt, että mites Tommi, mietitkö sä yhtään, että kun sä niinku heti oliko se ensimmäiset treffit, kun sä menit kosimaan? Joo, siis tilannehan oli se, että ihastuin todella Annukkaan, kun oli tämmöinen nuorisokuoron esiintyminen siellä Sastamalassa. Tämmöisen nuorisoseuran talolla, eli seurakunnan kuoro, helluntaiseurakunnan kuoro esiintyi siellä ja Annukka lauloi siellä. Ja jotenkin niin kuin, että vau, että tässä on todella sulonen tyttö. Ja, no sitten mä aloin rukoileen, että Jumala, että voisiko tässä olla niin kuin mitään sellaista, että meidän tiet voisi yhtyä ja ja mä pyysin Jumalalta sitten oikein selkeätä ohjausta tähän asiaan, että mä en halunnut tehdä virheitä. Että mä olin kuitenkin sitten jo uskoon tullessani jo 22-vuotias ja mä halusin niin kuin oikeasti niin kuin sitten löytää Jumalan suunnitelman ja tahdon mun elämään. No sitten mä rukoilin, että Jumala antaisi mulle niin selkeän merkin, että mä tiedän, että tämä on hänestä. Tämä suunnitelma, että meidän tiet voisi yhtyä. Ja oltiin Keuruulla kesäkonferenssissa ja siellä kahden ison teltan, siellä on siis todella isot teltat, puhutaan, mitä siihen nyt menee, meneekö siihen nyt sitten 20 000 ihmistä. Mutta joka tapauksessa valtava määrä mahtuu niihin teltoihin ja mä istuin siellä siis yhdessä penkissä ja siinä vieressä ei ollut missään mun vieressä Vammalasta, Sastamalasta ihmisiä. Ja mä rukoilin siinä, että Jumala, että mä tarvin nyt oikeasti tähän vahvistuksen.
että jos sä oot tarkoittanut meidän tiet yhteen, niin nyt kun mä tästä avaan silmäni, niin jos Annukka istuu penkkiin juuri sillä hetkellä samaan penkkiriviin, se riitti mulle, siis samaan penkkiriviin, ettei tule edes mun viereen, vaan penkkiriviin, niin sitten mä tiedän, että tässä on isommat sormet nyt mukana. Ja kun mä avasin silmäni, niin siinä kyllä kävi, että Annukka istuu juuri samalle penkkiriville tuossa hetkessä. Ja mä siis olin ihan varma, että suunnitelma on Jumalasta, okei. Ja nyt mä pyysin sitten sen jälkeen Annukkaa lenkille, että hän lähtisi mun kanssa lenkille ja mä kerroin omasta elämästä mun taustasta ja mitä mun elämään on niin kuin kuulunut siihen hetkeen asti ja että kun mä oon rukoillut niin kuin sitten puolisoa ja näin ja nyt mä sitten vaan pääsin suoraan asiaan että mitä Annukka miettii ja voisiko meidän selkeästi meidän niin kuin sitten polut yhtyä ja että voitaisiin jakaa yhdessä elämä. Toiminnan mies. Joo. No tämä Jumalan vahvistus tarvittiin. No mitäs sitten, kun ei se sitten ihan mennytkään putkeen? Ei mennyt niin kuin elokuvissa. Eli todella sain rukkaset ja olin kyllä kieltämättä hieman hämmentynyt, että miten tämä nyt näin meni. Että mä sitten Jumalalle siitä vähän purnasin, että mikä tämä nyt oli, että eihän tämä nyt menekään niin. Ja rukkaset on saatu no sitten mä koin sisäisessä maailmassa niin kuin semmoisena näkynä kaksi ovea. Ja toisen oven takana mä näin, että siinä on Annukka. Ja sitten oli toinen ovi, jonka päällä luki suuremmat siunaukset. Ja no okei, mä ajattelin, että totta kai mä lähden suurempia siunauksia kohti. Ja sitten mä pyysin Annukkaa juttelemaan asiasta, että mä oon nyt näin Jumalan edessä kokenut, että meillä ei tule olemaan mitään yhteistä tulevaisuutta. Että voidaan unohtaa tämä kaikki, että ollaan vaan ystäviä ja sen jälkeen todella en rukoillutkaan, että meistä Annukan kanssa sitten tulisi paria, että se oli mulle ihan selvä ja näin sitten asia oli myös Annukan kanssa sovittu ja selvitetty. Mutta sitten se ei mennytkään ihan silleen. Saitan sä siunauksen, miten se sitten liittyy, kun te olette kuitenkin nyt porukassa, niin... No siinä tosiaan Annukka lähestyi ja niin kuin kertoi, niin rakkauskirjeen laittoi minulle sitten siinä myöhemmässä vaiheessa. Ja no sitten mä Jumalan kanssa ihmettelin, että Jumalalle, että mitäs tämä nyt tarkoittaa, että eikö tämä nyt ollut ihan selvä juttu jo, että minä ja Annukka ei niin kuin mitenkään jaeta sitä tulevaisuutta. Ja jotenkin sitten koin sen sisäisessä maailmassa, että Jumala sanoi mulle, että no eikö hän saa antaa, jos hän tahtoo. Ja mä sitten antauduin, että okei, selvä, että kyllä tämä mulle sopii, että jos tämä on Herrasta, niin sitten mä oon kyllä valmis asiassa etenemään. Ja näin se sitten asiat palaset lähti loksahteleen paikoilleen, että ne meidän polut oikeasti sitten lähti yksi. No eikö sun tehnyt mieli tehdä tuolla Annukalle vähän kiusaa, että sanoa, että ei mitään, että ei kuule voi. Mä luotin Herraan, että sitten jos Herra on mukana, niin sitten mä tiesin, että nyt mennään tällä suunnitelmalla ja tiesin saavani hyvän vaimon, että siinä mielessä en ruvennut kiukuttelemaan. No eikö Annukka, niin miten se olisi saanut rukkaset ja miten olisi käynyt sitten? En mä olisi selvinnyt. Ja sitten Tommi on niin rohkeus, mä olisin kerran kysynyt, niin en mä olisi ikinä uskaltanut niin kuin enää ajatellakaan. Että kyllä mä oon miettinyt sitä paljon, että se on ihmeellistä. Ihmeellistä nämä kuviot. Ja mullahan oli tosiaan niin semmoisia, kyllä mullakin tuli sitten totta kai, kun toinen kertoo, että se minusta välittää. Kyllähän siinä jotain tunteita herää, ihmisiä me ollaan, mutta jotenkin se ei vaan,
se ei ollut sen aika, mä en muista menikö siinä 1,5 vuotta vai pidempikin, mutta että mä jotenkin näin jälkeen ajatellen, niin varmaan molemmat tarvittiin se aika, niin Jumala vaikutti näin. Ja toisaalta sekin, että ei, mä niin kuin itse niin kuin olen huomannut, että Jumala sillain kauniilla tavalla kasvattaa sitä nöyryyttä, että en mä voi niin kuin Jumalalle sanella, että näin tulee mun asia menemään. Että niin kuin Jumala myös niin kuin näyttää, että hänellä on kaikki valta ja hän antaa hyvää, mutta että tavallaan niin kuin se on hänen käsissään se johdatus, että en mä niin kuin ohjaile Jumalaa, vaan Jumalan rakkaudessa ohjailee mua. Aika usein sitä on opettelemassa edelleen. Kyllä, ihan mielenkiintoista on, ja näin olette sitten toisenne löytäneet ja olleet yhdessä, ja onko se nyt 25 vuotta vai miten se meni? Kyllä. Joo. Suurin piirtein. 95 vuonna ollaan menty naimisiin, että avioliitossa sieltä 95 vuodesta asti. Radio Patmoksessa suunnanmuutosohjelma. Minun nimeni on Päivi Kyyrö ja tänään haastateltavana ovat Annukka ja Tommi Suompää. Ja olemme tuossa kuulleet jo hieman heidän elämästään ja heidän, miten he löysivät toisensa. Rakkaus sitten lopulta voitti. Mutta mennäänpä hieman näihin suunnanmuutosasioihin siinä mielessä, että puhutaan siitä, että miten se usko Jumalaan, usko on löytynyt. Teillä on hyvin erilainen tausta. Annukka on helluntaiperheen lapsi ja ilmeisesti liikkö siellä suvussa pitemmältäkin taustaa vai kuinka? Joo, ihan kolmannessa polvessa helluntalainen, jos näin voi sanoa. Se on niin kuin sukuperintö melkein toi uskovaisuus. Niin, se tuntuu menevän. Onko se taakka vai onko se voimavara? No, mä kyllä voin ihan sanoa, että mun kohdalla se on voimavara, mutta mä kyllä ymmärrän sen, että se on joillekin taakkakin. Koska teen paljon sieluhoitotyötä, niin kuulen myös niitä tarinoita ja sillä tavalla ihan ymmärrän, että se on hyvin eri lailla eri ihmiset kokee ja ne tilanteet voi olla perheessä erilaisia. Mites oletko sä ihan sitten lapsesta, että onko sulla ollut koskaan semmoista ratkaisevaa hetkeä, jossa sä oot ikään kuin joutunut nyt tekemään sen valinnan, vai oletko sä ihan sieltä syntymästä asti ollut niin kuin uskovainen tai niin kuin omistautunut? Ominut sen ihan niin kuin sieltä äidin maidossa vai? No, tämä on just se kysymys, joka mua niin kuin jännitti nuorempana, että mitä mä tällaiseen vastaan. Mutta nyt kun on tullut ikää, niin mä niin kuin vastaan aina tähän kysymykseen, kun kysytään, koska olet tullut uskoon. Niin, että mulla ei ole sellaista tarkkaa hetkeä, päivää tai vuotta tai vuosikymmentäkään. Mutta että mä oon niin kuin sillain sydämestäni kuitenkin halunnut elämäni Jeesukselle antaa ja Jeesusta seurata. Että se on ollut mulle niin kuin sillä tietyllä tavalla se on sellainen prosessi. Joidenkin ihmisten elämässä se on sellainen prosessi ja joillekin se on sellainen hetkellinen kokemus. Mutta semmoisen mä muistan jostakin, olisiko se ollut pyhäkoulu tai kerho, mikä on ollut sellainen kantava voima niin kuin jo ihan sieltä lapsesta ja ihan täällä aikuisuudessakin, kun kerrottiin, että kun mä Jeesuksen, aivan kuin tämmöistä kielikuvaa käytettiin lapsen kielellä, että kun sä otat Jeesuksen kädestä kiinni, niin se on vähän niin kuin se uskoon tuleminen. Niin jos sä itse et irrota sitä kättä siitä Jeesuksen kädestä, niin Jeesus ei sitä puoleltaan tee. Vaikka me tehdään syntiä, me tehdään virheitä, jokainen ihminen, ja minäkin olen paljon tehnyt, niin jotenkin sitä armoa kuvattiin niin kauniisti, että meillä on aina se Jeesuksen veressä se anteeksi antamus. Että Jeesus ei sitä kättään irrota, jos minä en sitä puoleltani halua irrottaa. Että mulla on niin kuin tämmöinen se mun uskoontulo story, jos nyt näin voin sanoa. No voiko sanoa, että miten sä oot säilyttänyt sen uskon, että miten se on pysynyt sinussa sitten kuitenkin? No mä itse ajattelen näin, että se on niin kuin se Jumalan armo, joka niin kuin on varmaan se suurin tekijä. Mutta mä ihan kysyin kerran Jumalalta, kun mä juttelen Jumalalle sellainen vähän lapsenomaisesti. Ja mä sitten kerran kysyin Jumalalta, kun teen työtä nuorten parissa ja rakastan kaiken ikäisiä, mutta myös nuoria. Ja sitten yhtä nuorten iltaa ennen kyselin Jumalalta, että miten ihmeessä mä oon säilynyt uskossa, kun mäkin oon aika vilkas ja monenlaista olisi voinut tapahtua, kun miettii tilanteita, mitä on ollut, niin mulle Jumalan pyhä henki uskoisin näin ja ajattelisin näin, niin antoi ajatuksiin tämmöisen, tai mieleeni tämmöisen ajatuksen, että mä oon aina kuitenkin halunnut lukea Raamattua,
Toki mä rakastan yleensäkin lukemista ja näin, mutta että mä oon niin kuin halunnut säännöllisesti lukea Raamattua, niin jotenkin niin kuin Jumalan pyhänkin sanoi, että siinä on ollut se varjeleva voima. Mä kuulin kerran semmoisen vertauksen, mikä on mua niin kuin rohkassut, kun varsinkin silloin nuorempana, niin välillä se keskittymiskyky oli aika nollissa, mutta kuitenkin halusin sen pienen Raamattuannokseni säännöllisesti lukea, niin, se kielikuva oli sellainen, että jos pärekorin kastaa vaikka isoon vesisaaviin ja nostaa ylös, ei siellä vesi pysy, mutta se puhdistuu. Niin mä jotenkin kuvittelisin ja ajattelisin, että se on se Jumalan sanan voima kuitenkin ollut siellä pohjalla. No miten sitten Tommi, niin sulla on hieman erilainen tie. Sinä olet selkeästi tullut uskoon, mutta miten sitten ennen sitä, niin oliko sä kiinnostunut aina ollut uskon asioista vai oliko sä niin kuin vastahankaa? Mä olin semmoinen vastahangan kiiski. Eli hengelliset asiat ei mitenkään kuulunut mun elämään ja olin semmoinen torjuja ja en ikinä kuvitellut ja ajatellut, että ihan vakavasti näitä hengellisiä asioita pohtisin, että uskoon tulemiset ja tällaiset, niin ei kuulunut niin kuin mulle mitenkään. Että mä olin hyvin kriittinen siihen sen suhteen. No mikä sut pisti sitten miettimään näitä uskon asioita tai miten ne alkoi vaikuttaa? Mä törmäsin semmoiseen nuoreen naiseen, joka edusti ihan sitten taas ihan ääritoista leiriä. Eli hän kävi tämmöisissä spiritistiistunnoissa ja sitten tämmöinen pimeyden palvonta ja tämän tyyppinen oli hänen elämässä vahvasti kuvioissa ja se pisti mut miettimään. Mä niin kuin miettinytkin monta kertaa sitä jälkeen, että kyllä Jumalalla on keinot pysäyttää meidät itse kukin, vaikka hyvin persoonallisellakin tavalla. Eli tällainen nuori nainen, se pisti mut miettimään, mitä täällä tapahtuu. Minua ei henkilökohtaisesti, ei silloin eikä aikaisemminkaan kyllä ollut kiinnostunut pimeys eikä mikään saatanan palvonta eikä mikään tällainen, mutta se pisti mut miettimään, että mitä täällä tapahtuu ja herätti kysymyksiä, että mikä tämän elämän oikein tarkoitus ja kuka tämän kaiken niin kuin on luonut ja miksi täällä ollaan ja mitä täällä tapahtuu ja hain sitten paikallisesta kirjastosta Vinot Pinot kirjoja siellä silloin Vammalassa, Sastamalassa. Ja tutkin ja luin ja hyvin erilaisia kirjoja ja erilaisia ajatuksia. Mutta ei ne nyt vaan oikein niin kuin antanut niin kuin mitään vastausta sellaista, että mä olisin, että no tästä on vastaus ja tällä mennään. Ja, no niinpä mä otin sitten Raamatun käteen ja mielessäni ajattelin, että olkoon ihmisten kautta kirjoitettu kirja, mutta jos tämä on ilmoitus elävältä Jumalalta, niin tähän en hae pappia enkä lukkaria. Että nyt Jumala puhuu mulle. Mä en hae tähän ketään ihmistä. Ja laitun Raamatun väliin peukaloni ja ajattelin, että nyt Herra, puhu sitten, jos oot olemassa. Ja sananlaskujen kirjasta 3. luvusta jakeesta 33. 9. lukuun, sinne 9. luvun alkuun luin ja niin tuli jauhot suuhun, että mä tiesin, että oho, että ei ole totta. Että itse kysyin ja nyt saan suoran vastauksen. No mikä se vastaus oli siellä? No se oli ihan konkreettinen kuitenkin siis semmoinen puhuttelu pojalle, varoitus porttonaisesta ja sillä tavalla niin kuin ne luvun niin kuin tekstit. Ne kävi ihan kohtimat, että ei ole todellista. Ja sitten kun olen tosiaan nyt jälkeen moneen kertaan Raamatun lukenut läpi, niin olen todennut, että mikään muu Raamatun kohta ei olisi mun elämää pysäyttänyt. Muuta kuin siellä just sananlaskut luku 3 ja 33 sinne 9. lukuun asti. Että kyllä se niin kohti tuli. Mä tiesin oikeasti, että nyt ollaan tekemisissä elävän Jumalan kanssa, sitä mun ei, kenenkään ei mun tarvinnut enää sen jälkeen vakuuttaa, että onko Jumala vai eikö Jumala ole. Se oli upea tämmöinen hetki siinä mielessä, todella. Mutta oliko se sitten se hetki, että sä jo lähdit niin kuin käännyit tai muuta, että oliko siinä jotain muita vaiheita? Joo, sitten siinä sen jälkeen. Siitä meni ehkä noin viikko. Tämä
nuori nainen tuli soittamaan kahden aikaan yöllä ovikelloa. Hän oli nähnyt jotain outoja valoilmiöitä, autoa ravisteltu ja täysi paniikki päällä. Mä sanoin, että kuule sisälle ja sitten mä katsoin, missä mun raamattua. Ja sisällysluettelosta sananlaskut esille ja enää minä raamattua silloin tuntenut muuta kuin sen sananlaskut ja sen tietyn kohdan. Ja tiesin, että se on semmoinen kohta, mikä myös varmasti puhuttaa myös tätä nuorta naista. No sitten mä luin se hänelle ja koko paniikki, se kaikki yhtäkkiä katosi, kyynelet tulee tämän tytön poskipäille ja mä vaan totesin, että oho, kylläpä on dynamiittia tässä raamatussa. Tämä tyttö lähti joskus kolmen aikaan pois ja en voi järjellä selittää, eikä todellakaan kuulu tapoihin, niin mennä naapurin ovikelloa soittamaan kolmelta yöllä. Mutta siinä yönä silloin kolmelta mulla oli niin vahva se sisimmässä se semmoinen etsintä elävän Jumalan puoleen. Että mä tiesin, että Raamattu ilmoittaa mulle elävän Jumalan, mutta mä en tunne tätä elävää Jumalaa. Ja siinä samassa pienkerrostalossa siellä Vammalassa Sastamalassa asui Artur Kukkula ja hän oli lukemassa kolmelta aamuraamattuaan, eli hän ei ollut ollenkaan järkytys, että naapuri pyrkii niin kuin soittamaan ovikelloa ja siellä pyrkii vierailulle kolmelta aamuyöllä. On se aika erikoinen aika tulla kylään. Kieltämättä. Päiväkahville. Ja kyllä täytyy sanoa, että itsekin olen sitä monta kertaa miettinyt, että miten se tapahtui. Mutta siinä yönä se tapahtui ja sitten Arturi pyysi vaan sisälle ja siinä jaoin elämääni ja kerroin näistä tilanteista ja etsinnästäni. Ja siinä sitten yhdessä 6:30 maissa polvistuimme ja pyysin syntejäni anteeksi ja sitä, että Jeesus Kristus tulisi elämäni Herraksi. Ja samassa täytyin pyhällä hengellä, sain ne uudet kielet rukoilla kielillä, enkä tiennyt mistä on edes kyse, mutta sen tiesin, että kaikki moska minun sisimmästä lähti. Ja sain sisälleni sen valtavan varmuuden ja rauhan, niin kuin Raamattu sanoo, että henki, pyhä henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Ja siinä samassa mä sain myös työkutsun Jumalan valtakuntaa, ymmärtämättä yhtään, että mihin seurakuntaan ja mihin herätysliikkeeseen tai mihin Herra haluaa mun elämään sitten johtaakaan. Ja sitten siitä lähtikin semmoinen noin puolen vuoden prosessi, että mä rukoilin ja luin lähinnä Uutta testamenttia. Ja rukoilin, että mitä sä haluat Herra nyt mun kanssa tehdä, että mikä se sun suunnitelma on ja mihin seurakuntaan. Ja näitä kysymyksiä Herralle sitten esitin ja rukoilin, että hän nyt sitten johdattaa tässä, että mitä me tehdään. Ja puoli vuotta siinä siis meni ja sitten Vammalan helluntaiseurakuntaan menin sisälle tilaisuuteen, astuin ja tiesin tullessani, että okei, tämä on mun hengellinen kotini, okei, Jumala johdattaa mut siis tähän seurakuntaan ja pyysin päästä kasteelle ja näin sitten asiat lähti etenemään ja ajallaan toki tosi, niin kuin sitten tuli nämä raamattuopistot ja muut, että tämä mun kutsumus ja se, mihin Jumala oli kutsunut, niin sai niin kuin palasia eteenpäin toteutuakseen. Jos vielä palataan tuohon yöhön, kun sä menit sinne Artur Kukkulan luo, niin mistä sä tiesit niin kuin tästä henkilöstä? Että? Joo, siis olin kyllä siitä tietoinen, että hän on helluntaiseurakunnan iäkäs sananjulistaja, että hän on uskova mies. Ja raamattuun, niin kuin, sille, jotain oli hän niin kuin, mulle jonkun ajatuksen ja sanan vaihtanut toki näin naapurina. Et tiesin toki, että hän on tällainen sananjulistaja ja uskossa oleva mies, niin se sitten vaan meni siinä yönä
niin kuin jo edellä mainitsin, en kyllä järjellä pysty selittämään, ja eikä ole koskaan ennen enkä jälkeen kenenkään ovikello on ruvennut 3 soitteleen, että kyllä siinä täytyy Jumalan ihme tapahtua jo siinä, että mä menen soittamaan sinne 3 hänen ovikelloaan. Että. No se on hyvä, että sulle tapoina, niin ei tarvitse varoittaa tässä lähetyksessä. Tommilla on tapana käydä aina öiseen aikaan. Joo, 3 vaan soittele. Ilmeisesti sulla oli kuitenkin semmoinen olo tästä henkilöstä, että sä uskalsit mennä, kun kai siinä joku luottamus on jostakin syystä herännyt sitten, että uskaltaa mennä soittelemaan. Joo, siis, mutta ihme se oli silti, että en todellakaan pysty sitä niin kuin sillä tavalla niin kuin ihmisjärjellä selittämään, että siis se oli vaan niin vahva se että nyt tämä pitää saada selville, että mä haluan tutustua Jumalaan, josta Raamattu kertoo. No mites muuten itse, jos siellä kaveri tulisi kuule keskellä yöllä soittelee ovikelloon, niin mitäs sä sanois? Mitäs ottaisitteko te Annukan kanssa vastaan ja sanoisit, että tervetuloa, että ei muuta kuin rukoilla? No siinä onkin sitten meille haastetta, että katsotaan miten meidän käy. En osaa vielä sanoa etukäteen, kun ei onneksi kukaan soittanut vielä 3, että siinä sitä oltaisiin haastettuja. Haluaisin kertoa yhden pienen yksityiskohdan tähän väliin. Joo, ole tähän hyvä. Liittyen tähän tarinaan. Semmoinen juttu, että tämä asunto, pienkerrostalo, missä Artur Kukkula ja Tommi asu, kun tämä tapahtui, oli Vammalan helluntaiseurakunnan niin kuin toisella puolella tietä. Ja mä olin siellä vuosia ollut siis uskossa ennen Tommia, niin mä olin usein, kun mä rakastan rukoilemista ja pienenäkin koin semmoista turvallisuutta rukoillessa, niin olin usein äidin ja isän mukana rukouskokouksessa. Niin mä rukoilin monta vuotta siellä tien toisella puolella, että Jeesus, jos se mies, jonka sä oot tarkoittanut mulle, ei ole vielä uskossa, niin anna hänen löytää sinut, Jeesus. Ja Tommi on mua melkein tai 4,5 vuotta vanhempi, niin hän oli niillä elämänkuvioilla, kun hän ei vielä ollut uskossa, niin mä oon monta kertaa naurannutkin, että mä oon rukoillut, että sä tuut uskoon, vaikka mä tiennyt vielä, että se on Tommi. Näin, se on Jumala kuullut rukouksia ja on te, kuulostaa kyllä tosi, tosi ihanalta johdatukselta. Tänään suunnanmuutosohjelmassa kanssani ovat Annukka ja Tommi Suompää ja olemme tuossa ehtineet jo keskustella heidän seurustelustaan ja myöskin uskoon tulostaan ja näin edelleen. Ja nyt jatkamme sitten vielä hetken aikaa tässä suunnanmuutosohjelmassa. Teillä on aivan ihana perhe. Olette molemmat säilyttäneet uskonne ja siellä on sitten lapsetkin ihan hyvillä teillä, niin kuin sanotaan. Niin onko kaikki niin kuin sellaista ihanaa koko ajan, että Jumala johdattaa ja kaikki on sellaista helppoa vai onko tullut joskus vastaanota vähän vaikeuksiakin? Kai se niin on, että tuo Raamatun kohta apostolien teot 14.22, monen ahdistuksen kautta meidän on mentävä sisälle Jumalan valtakuntaan. Se kyllä on totta jokaisen elämässä ja on meidänkin elämässä monenlaista. On rankkoja elämän vaiheita ollut ja on narsismin uhrina olemista, on riippuvuuksia, on paniikkihäiriö, monenlaista. Yksi sellainen todella iso asia, josta olen kärsinyt tietysti koko perhe on mun, mä olen sairastunut 11-vuotiaana anoreksiaan ja mulle ei lääkäri ole mua diagnosoinut, mutta se ahdistushelvetti kesti melkein 30 vuotta ja nyt muutamia vuosia on saanut olla siitä vapaana, niin niiden vuosien aikana monta kertaa niin kuin sitä huusi Jumalan puoleen, että kun sä sanot siellä Johanneksen evankeliumin 8. luvussa, jakae 36, että jos poika vapauttaa teidät, te olette todella vapaita. Jeesus, missä sä olet? Et jotenkin kävi semmoisen tosi syvän ja raskaan polun, mutta jotenkin on nähnyt senkin, että aina on niin kuin toivo, kun on Jeesus. Ja mä niin kuin tämän kipeän rankan niin kuin elämän prosessin kautta on ainakin löytänyt myös semmoista jotain ehkä lämpöä kohdata lähimmäistä. Kerran kun mä teen meidän seurakunnassa semmoista elämän eväät työtä, jossa jaetaan ruokapusseja ja pidetään tilaisuuksia sitten taas kun korona loppuu, niin eräs alkoholin siteissä ollut kaveri kerran katsoi mua sillain merkitsevästi ja sanoi, Annukka, onko susta ihan hullua, että joku vaan juo? Ja vaikka se tietää, että se tuhoaa hänet. Hän niin kuin tiesi mun taustan, että mä oon
tämmöinen kiltiuskovaisen kodin tyttö ollut, niin mä sitten ei ole yhtään, että mä tiedän mitä on, kun on niin kuin sellainen riippuvuussuhde, että sä et pääse siitä vaikka sä niin kuin haluaisit. Ja meillä syntyi hyvä yhteys ja myöhemmin sitten hänkin antoi elämän Jeesukselle, Kristukselle. Mutta niin kuin olen huomannut, että Jumala on paljon suurempi ja hänen rakkaus on paljon suurempi kuin meidän kipu. Ja Jumala ennemmin armahtaa kuin mittaa ja arvioi. Mulla on toinenkin riippuvuus ollut, josta Jumala on silmä niin kuin sekunnin murto-osassa niin kuin vapauttanut. Mutta mä oon huomannut, että kärsimyksen ja kivun kohdalla on semmoinen Jumalan kokoinen aukko. Mä en ainakaan osaa sitä selittää, en omassa elämässä enkä toisen elämässä. Miksi jonkun asian täytyy olla niin pitkällistä ja raskasta ja miksi joku rukousvastaus tulee sekunnin murto-osassa? Mites sitten Tommi, mites sinä olet kokenut? Joo, no kyllähän tietysti pastorina, kun on montaa seurakuntaa jo palvellut, niin elämään on kuulunut monenlaiset myrskytuulet ja puhallukset. Et toisaalta se, kun tehdään tosissaan Jumalan valtakunnan työtä, niin siihen pakettiin kuuluu kyllä sitten myrskytkin. Et kyllä niin kun on aikamoisten mankeleitten ja lanausten läpi mennyt. Ja Herran avulla ollaan selvitty ja täytyy kyllä sanoa, että elämän suuret pettymykset, kun niitä on katsonut menneessä aikamuodossa, niin niistä on tullut aarteita. Että se on kivuliasta ja se vie valtavasti voimia, kun niissä taisteluissa mennään. Ja ollaan, mutta jälkeen on nähnyt, että valtavia aarteita on kätkettynä näihin moniin kivuliaisiin ja mankeleihin, mihin meitä itse kutakin välillä viedään. Että kyllä se niin kuin Annukan esimerkiksi mummo, joka oli edesmennyt mummo, uskova mummo, niin hän sanoi joskus todella sanat, jotka niin kuin porautu minuun, kun hän sanoi, hyvin siis optimistisena ihmisenä, että kun yhdestä ongelmasta pääset, sinua odottaa toinen. Ja tietysti kun ne ongelmat tulee, niin kyllä se täytyy myöntää, että ei aina muista tätä, ai niin. Elämässähän tuleekin olla niin, että kun yhdestä ongelmasta pääset, sinua odottaa toinen. Et en voi sanoa, että joka kerta muistaisin sen itsekään, mutta täytyy sanoa, että kun meillä jokaisellahan on elämästä käsitys ja meillä on mielikuva, millaista sen pitäisi olla. Ja sitten kun se ei todellakaan mene näiden meidän nuottien mukaan ja meidän odotusten ja meidän toiveiden mukaan, niin on äärettömän tärkeää, että pysytään kartalla, että tähän pakettiin, joka on elämä, niin siihen kuuluu ne ahdistukset ja taistelut ja vaikeudet, että ilman niitä tästä ei kyllä kukaan selvitä. Mikä on sitten siunauksen merkitys? Mitä tarkoittaa siunaus? Kun ajattelee sekin, että Annukka, sä oot ollut uskossa ihan lapsesta ja Tommi on löytänyt ihmeellisesti uskon tien, niin mikä on siunaus? Mitä tarkoittaa Jumalan siunaus? Kyllä mä ajattelen, että se on jotain niin syvää, että mulla ei ole niinku sanoja siihen. Siihen kätkeytyy Jumalan niinku semmoinen ansioton rakkaus. Ehkä se on jotain, mikä liittyy armoon. Se on jotain sellaista, joka mun mielestä kuuluu ilman muuta jokaiselle uskovaiselle. Jokainen uskovainen on siunattu. Mä ajattelen näin, että vaikka meillä on ongelmia, että siunaus ei ole niin kuin ongelmattomuutta. Ja musta oli jotenkin niin ihana, että siihen niin kuin liittyy jotenkin, että meillä on kuitenkin aina toivo. Ja me ei puhuttu tästä, mutta mä kirjoitan runoja ja mä jotenkin sydämessäni tunnen, että mä haluaisin jollekin rohkaisuksi tähän kohtaan lausua yhden lyhyen runon tästä samasta teemasta. Ja ehkä tässä on jotain siitä siunauksesta, vaikka tämän nimi ei ole siunaus, vaan tämän nimi on Takaa löytyy. Pilvien takana on taivas. Varjojen takana on aurinko. Yön takana on päivä. Talven takana on kevät. Sanojen takana on ajatus,
Jumalan sanojen takana on aina rakkaus. Ongelman takana on ratkaisu. Mittatilaustyönä räätälöity, vekit kohdillaan. Minulle mahdottoman takana Jumala on jo valmiina pukemaan uutta päälle. Odotuksen takana on täyttymys. Jumalan lupaukset vaatetetaan oikean kokoisena, oikeaan aikaan, oikeassa paikassa, oikealla tavalla. Kiitoksia. Tähän onkin ihana päättää. Kiitos Annukka ja Tommi Suompää haastatteluista ja toivon teille oikein runsasta Jumalan siunausta elämään. Kiitos samoin.